No niin, tässä on vähän tekniikkaa 80-luvulta. Katsotaan toimiiko. Tästä tulee tuohon. Antenni ylös, koitetaan radio ensi. Hyvin toimii. Mites kasetti? Tämmönen 70-luvulta oleva purppuri. Tää on hyvä. Katsotaas mitä täällä tulee. Tuleeko täältä mitään? No hyvinhän se vinkuu. Hyvin. Mitäs täältä sitten löytyy? Tässä on vaan auki täysin. Noniin. Aha. Sieltä löytyy tommonen pikku levari. Koittaa tällaista Sarjasen ja Johnny Cashin virityksiä. Ja sillä se varmaan aloittaa sitten. Pistetään toi tuolta. Lähteekö se pyöriin? Vähän vauvaa. Pitäisikö vaan remmiä virittää? Eikä se ollut siinä. Viritellään lisää Heippa.